Terve, Tomppaa. Hello. Otetaan mun anime-auto. Vähän riski tuolla satanan talvella hurjastella, mutta joo. Mä haluun tonttulakin. Ai. Mennään pinkoon. Tai pinso, en mä tiedä. No niin, joku taas mälläs mun auton, kiva. Anna tonttulakki. Muikkeli. No niin. Haluan se punaase. Joulun kunniaksi voidaan laittaa tämä. Eikö se ookin hieno? Mennään kasinoon vittu. Mä en käynyt eilen ottaa kasinoon. Hui. Täällä on niin liukasta. Saanko mä jotkut talvirenkaat? Ois ihan kivat. Noniin. Mä en haluis, että mun anime-auto menee rikki, koska mä maksoin tästä ihan hemmetisti. Mene! Eikö sulla ole vakuutus? En mä tiedä miten se saa. No niin. Anna auto. Mikä siellä on? Joku mopo. Mä opin hienon taktiikan. Tää venaa vähän aikaa. 1, 2, 3, 4, 5. Okei, no niin. Auto! Ei! SRP. Tätä on 30 tonnia. Ei, emme tarvii noita. Jos on helppo tehdä, niin joo mielelläni. Eipä tullu mitään. Sulla on 100 kasinolla. Mitä niillä kolikoilla voi edes tehdä, kun pelata niillä pelikoneilla? Tietenkin sillä voi ostaa niitä vaatteita, mutta en mä niitä tarvii, kun ne on niin rumia. Pelaa. Ja pistää rahoiksi, paljon niistä saa. Oho, no niin. Sorry. Trade in. Ui. Tai sitten. Okei. Oho! Jumalauta, jätkä tietää. Ui, nyt mä oon rikas. Meni suoraan tilille, hyvä. Kiitos kun autoit. Oh my god, mullakin on raska emote. Mennään. Noniin. Minä tekee pari tommosta. Ui saatana. Ei, mitä mä teen? Ette tule päälle. Hui. Ei, mun auto. Junaavat mä käyn vaihtaa mun mopoon, koska se on helpompi ajaa. Sitten mä menen tekee Pax-tehtäviä. Asekauppa, katos. Pysähdetään. Oho, no niin, ups. Mitä ups. Upsista keikkaa. Hello. Okei, armori. Full. Älä nyt jaksa, pitää olla varulta vähän huonoakin armori, come on. Mä saa enemmän. En mitenkään. Voiks näitä niinku ostaa sen enemmän tilaa? Vai onks mä vaan tyhmä? Ei, mä en oo seivannut mun outfittia. Ei! No vittu, mennään takaisin sinne vaatekauppaan sitten ja mennään seivaamaan. Siihen. Sä oot nähnyt mitä? Mitä siellä tuunaamolla on? Onko se tuunaamo tämä? Tai onko se mikä perris olikaan? Auta! Okei, hyvä. Mennään katsomaan, kun herra tonttuli niin haluaa. Kato, mä oon siellä. Eiku se on niin söpö.
Sano moi. Ei se sano, okei. Okay. Onks tuolla alhaalla? On. Miten mä tonne pääsen? No sorry, Donitsi! Oh my god. Voinko mä syödä ton? Hei, Anna. Älä sitten. Ihan tyhmä peli. Itske. Hui saatana. Ups. Kyllä mä oon tehnyt näitä. Tuo pitää paskoa. Hui saatana. Kyp. Joo. Lol. Räjähän nyt. Kiitos. Vittu sä oot paskaa. Älä! Ihan oikeesti mä yritän. Ai. Ei oo kiva, mä kuolen ihan just. Auttakaa! Tuohon noin auttaa koko ajan. Senkin perse. Kun en mä uskalla mennä tonne hirveeseen ryysikseen, niin sit mä kuolen sinne. Ei tästä oo mitään! Tompaan on liian vaikeeta mulle. Ei niitä nyt jo tulloo. Jos mä ajan yli tälleen hienosti. Ei vittu! Pelottava peli, en tykkää. Saatana. Ei! Mulla on joku huono ase, en mä lähekkää haastaa noita. Ei! Toi oli virhe. Ei. Vittu. Broidi osu. Nekö kullia te molemmat? Joo. Kato kun mä oon hyvää tässä pelissä. Dix! Oh my god, peoples. Stealthy Dodo. Dodoa mä en osannut ajaa, sen takia mä hävisin tän pelin niinku viime kerralla kun mä yritin. Niin, miten tuolla ajetaan? Tuolla on pieni pipels. No. En kommentoi asiaa, en ole nähnyt. Nuolet, häh? Mitä? Wow. Joo. Nuolinäppäimet, oikeesti. Senkö takia mä hävisin? Mene nyt ylös! Nouse. Puli. Mun nuolinäppäimet ottaa mun puhelimen esiin. Ja alanäppäimistä ei tapahdu mitään. Mutta pitää lähteä lentoon, tää menee vaan suoraan. Auttakaa! Joo. Noin. Et ihan mennyt strömissä, niin sitä mä taas. Skill issue, no niin on. Iso skill issue right now. Jos tulee jotain hyvää, niin miksei. Ding dong, laita se takas. Yes! Ei! Mä rupean pelleilemään tämän. Miksi? En tiedä. Au. Ei! Ei! Kyllä. No. Kato se ajaa auto. Tän on mopo. No pikku tossut, no niin ihanat. Mä mätsään mun GTA-hahmonkaan. Ei! Voi vittu oikeesti. Eiks tää paska ei käänny? No niin, kiitos.
Siis joo, tosi hyvä on tässä pelissä, että joo, näköjään. Surprise! Voinko mä ajatella pyörällä? Voin! Mennään tällä seuraavaan paikkaan. Dex! Snäkkiä poskeen. Tässä menee ikä terve. Ei. Ai vittu mun maha. Hello. Mulla tuu. No niin, munapää. Kiitos. Ei, en tykkää yhtään tämmöisistä autoista. Tänne, vittu. Dex! Elää jakso. Mä ette diksit mielessä sulla. Okei. Tyhjää. Joo. Tomas. Nää pieret täällä. Lol. Hauska. Ton pelillä on vähän mahaa sekaisin. Don't mind him. Oi sitä. Raukka. Milloin saat modet? Jos sä käyttäytyy seuraavat puoli tuntia, niin sä saat modet. Okei. Ei, miksi tän on näin paljon lössiä? Hui! Rauhoittukaa nyt vähän. Lol. Sinusta pitää ottaa kuva. Otaako selfie? Tässä olisi semmonen. Olisiko kiva? Anna mä snäkkään tässä ensin. Ammut noita aina suoraan kiveksi. No eikä se ole semmonen paikka mihin sattuu, niin sitten on helppo ampua. Let me take a selfie. Ei se näy. Vittu, oota. Just oota. Vielä vähän tänne päin. No ois, mutta kun en mä en osaa ampua päähän. Nyt mä taas ihan huonosti. Jes, se hyväksy sen. Let's go. Jos mä pääsen niinku turvallisesti täältä vittuun. Tosta. Ja jos mä vaan... Aha! Hyvä GTA-hahmo, kato! Sä teet niin hyvin. Olen ylpeä sinusta. Proof. Sun auto on ihan ok näköinen. Tämmönen vähän kakan värinen. Niin, mihinkä mä lähden? Ihan kivasti rahaa sain tästä joo. Ui, sun auto on hieno. Saanko mä tän? Nyt. Tänne. Hei, let's go. Kiitos autosta. Oho! Joo, ups. Mitäs mä tekisin tän niinku viisaasti? En mä sua tapa. Ei mitään hätää. Sut tapan kyllä. Hui vittu, mitä ei.